ottelut lähtevät käyntiin ja tämän ottelun ohella Ateenassa, Ateenan olympialaisissa 2004 nyt samaan aikaan starttaa myös kolme muuta ottelua kuin tämä meidän suora lähetys Yle 24:lla ottelusta Kreikkaan Meksiko. Ensimmäiset sekunnit käynnissä ja Meksiko pelaa siis tutussa väreissään eli vihreässä totta kai ja Kreikka tänään valkoisessa kotiasussaan. Käydään ottelun kokoonpanot läpi, eli maalissa Kreikalla siis Kleopas Giannou, 18. Puolustuslinja, viiden miehen sellainen, se kreikkalaisilla tämä mies, eli Dimitrios Papadopoulos, ja kovia saa kokea. EM-kisa kävi ja Papadopouloskin heti ensimmäisillä hetkillä. Sieltä tulee Kreikan miehet kovaa tilanteeseen. Siinä on brasilialaissyntyinen Zinha, joka tulee sukille. Oikea kokonimi Antonio Naelson. Tunnetaan kavereiden keskuudessa lempinimellä Zinha. Ja pikemminkin taiteilija nimellä. Ja Papadopouloksen kärkiparina tänään Dimitrios Salpinkidis 9. Ja siellä Kreikan maalilla Jose Corona numerolla 1. Ja katsotaan rauhassa tämä tilanne. Tuleeko tästä sen suurempaa aikaa Kreikan erikoistilanne. Ja sieltä lähtee laukaus, osuu kuitenkin helposti muuriin. Ei sen suurempia vaikeuksia. P. Papadopoulos. Hänelle palloa tyrkytetään jatkuvasti. Papadopoulos on siis ainoa pelaaja tässä Kreikan olympiaryhmässä, joka oli nauttinut ottelua pelannut. Esiintyi vain kahdessa pelissä Dimitrios Papadopoulos. Mutta mikä hänelle ainakin luulisi, että muistinhämäriin mielikuviin jää, on se, että hän pääsi edustamaan maataan tuossa unohtumattomassa finaalissa, kun Kreikka kukisti Portugalin ja otti Euroopan mestaruuden. Nyt tulee Meksiko vahvasti, vihreä paitainen joukkue ja Kreikan puolustus on vaikeuksissa. Spyridon Vallas purkaa pitkälle ja nyt tulee Kreikan topparit tyylikkäästi jo maaliteossakin siellä, vaikka yleensä seurajoukkueessaan puolustajana on pelannutkin. Nopeilla palloilla tulee Kreikka ja katsokaapa tätä juoksuvoimaa, mikä on esiintynyt varsinkin tässä turnauksessa on muutamassa ottelussa aika komeasti. Ja myös kotimaan liigassaan FAOK Salonikissa. Salpinkidis on viimeisten vuosien aikana aiheuttanut puolustajille hädänpäiviä. Hän oli Kreikan liigan maalipörssin kakkonen, jaettu kakkonen yhdessä tämän päivän kärkiparissa kanssa, eli Papadopouloksen kanssa. Kaksikko laukoi viime kaudella peräti 16 osumaa. Tätä murskaavaa tämän hetken Kreikan olympiajoukkojen kärkiparia paremmin selviytyy maaliteossa vaan brasilialainen Giovanni. Rico Peikan tilanteilla jatkuu, mutta nopeasti myös maapallo menettää. Nyt pelataan kyllä tuolla keskuspuolustuksessa rohkeaa peliä. Muutama tällainen tilanne on ollut, missä olisi Kreikan puolustus voinut ilman suurempaa hädänpäivää selvittää tilanteen, mutta yltioptimistisesti siellä annetaan vielä kaverille aika vaikeata palloa. Siinä on Meksikon pojille nopeille se. Pinkiris! Hän lähtee kuin purkka tukasta näihin tilanteisiin. Vielä saa olla Meksikon puolustus tänään tarkkana. Ja nyt tulee isäntämaalle paikkaa. Panagiotis Lagos oli laukojana numero 3. Tempoa on ottelussa riittänyt 8 minuutin aikana. Ja nyt tulee loistava paikka. Vapaasti pääsee Sabanis laukomaan. Tila on ja 18 metristä lähtee kova laukaus, mutta tarkkuutta siinä ei juuri liiemmin ole. Salpinkidis ja siinä saa olympiakkosinkin miehiä ja ennen kaikkea oman maansa valmentaja. Nyt tulee Meksiko. Rafael Marquez. Kyllä löytyy tekniikkaa myös näiltä
Väli-Amerikan miehiltä. Ja Keski-Amerikan monivuotinen MM-kisakävijä on Meksikon maajoukkue ollut ja olympian kisoissakin. Joukkue on useaan otteeseen viihtynyt. Tämä on 8. kerta Meksikolle, kun se olympiakisoissa pelaa. Ja nyt katsotaan, minkälainen erikoistilanne on tulossa. Pallon takana Israel Lopez, numero 5. Takaviisto tulee ja hyvän näköinen on tilanne ja on komea maali. 11 minuuttia täynnä. Ja mitä näyttää otteluerä tuomari? Paitsio. Kamerunilainen avustava erotuomari näyttää paitsiota. On kova paikka maaliin reilusta 10 metristä. Ainakin jos muistellaan muun muassa muutamaa tilannetta tuolta EM-kisoista. Huomattavasti kiistanalaisempaa tilannetta. Tässä vielä kerran. Lopesin loistava keskitys ja juuri pilkun kohdalta. Taisi olla joukkueen katko. Ja se lohkokin saadaan tänään päätökseen, kun Argentiina ja Australia pelaavat samaan aikaan. Eli numero 12, Gonzalo Pineda. Kapteeni Martinez ehdi. Siinä Simon Salvigiris. Sillä on kova kaksikko Kreikalla. Katsotaan, päästäänkö Kreikka seuraavan hyökkäyksen jälkeen maalia. Meksikon Zinha pistää palloa 16 sisään. Sinne ei kuitenkaan, sieltä ei omia kavereita löydy. Sitten on Ferezin vuoro. Vahvasti toimii nyt Kreikan puolustus. Se ei olekaan mikään ihme isoja seuranneille. Komeasti siellä myös kaadutaan Zinha. Spyridon Vallas. Mennään muutama puolineossa. Vapaa potkuu. 18 minuuttia täynnä. Meksiko jo yhden pistemällä tehnyt. Kertoo. Ja pääsee keskittymään ja hyvin tulee. Juuri ja juuri pysyy kentän puolella. Näytti jo kiertävän yli, mutta sitä tuo pallo ei tehnyt. Ja pitkä pallo jälleen kärkeen. Muutaman kerran myös arkipari Rafael Marquez on näyttänyt tekniikkaan ja nopeuttaan. Israel Lopez. Kulmapotku, jonka Giannu nyrkkeilee ylös, mutta ei pois vaaran alueen. Salvigiris. Hiljaiseksi jää hänen syöttönsä viereen. Ja Meksiko pallo saa. Ja kovaa tullaan. Stoltidis. Jalkapohjat edellä. Jatkaa sitten toppari nousuaan, joka päättyy Rodriguezin rikkeeseen. Ja tarkoittaa myös ensimmäistä keltaista korttia tähän otteluun. Francisco Javier Rodriguez. Siinä on Evangelos Moraes hyvässä vauhdissa. Tässä iskussa on tässä ottelussa ollut toistaiseksi. Puolustaja ei ole juuri kärkimiehiä karkuun päästänyt. Ja nyt on sitten tunteet kuumenneet. Se ei kai ole ihme, kun puhutaan Kreikan ja Meksikon pelaajista. Kreikkalaisten veri kuohahtelee milloin. Mistäkin syystä samaa voidaan kyllä sanoa tästä Meksikon maajoukkueen ryhmästä. Olympiakarsinnoissakin Meksikon joukkue ajautuu muutaman kerran aika ikävään kahakkaan. Kuumaverisiä pelaajia kentällä riittää. Papadopoulos.
kuitenkin pääsee kuitenkin pienen paikkailun jälkeen kentälle. Ja Meksikon MM-kisot 86 tuttu. Aalto kiertää Pantessa liikkoo stadionia oikein kauniisti. Se luo uskoa, se luo tunnelmaa, se luo voimaa nyt kotijoukkueen pelaajille. Josko valkopaitaiset tästä innostuisivat. Ja vaikka maaliin tästä erikoistilanteesta rysäyttäisivät. Keskitys tultu tuntumaan. Hyvin on Rodriguez paineen välissä. Vastahyökkäys, josta ei vehe jostain käsittämättömästä syystä viheltää rikkeen. Olisi voinut antaa pelata hyötynäkökohdan mukaan. Käy Sinaa, pelaa siihen viereen. Kapteeni Martinez. Rikes häntä vartioi ja muistetaan, että Francisco Rodriguez hetki sitten kortin sai. Tässä tilanteissa Papadopoulos osaa myös tämän leikin, vaikka siinä selvä kontakti on, mutta ilman näyttävyyttä tulee lisää. Selkin kiinni se Papadopoulos täällä vasemmalla, hän pallon saakin Rodriguez vieressä. Papadopoulos ja kolme pelaajan ohi menee. Hän onnekkaastikin pistää länget yhdeltä ja pallo ajautuu kun onnella vielä tuokin jälkeen itselle. Nyt on hurmosta Kreikan miehillä. Salpinkidis. Kovaa tulee nyt Meksiko. Luis Ernesto Perez. Ja tämä taklaus oli jo selvästi myöhässä. Tässä Salpinkidis. Ai ai, sinne sukille tulee Perez. Joukkueen yksi tunnetuimmista pelaajista, 23-vuotias Meksikon pelisielu Luis Ernesto Perez. Tässä ottelussa se sielu on kyllä vielä puuttunut. 29 minuuttia pelattu Kreikan erikoistilanne. Pallo jää pomppimaan ja nyt on laukaisupaikka, mutta ohi menee. Yksi. Keskinäinen ottelu on tasainen, mutta Kreikalla olisi... Saadaanko siihen hieman muutoksia, kun Salpinkidis tulee ja nyt pelataan keskelle hyvin. Papadopoulos ei ole tilaa kääntyä, hän antaa taakse. Ja sieltä lähtee laukaus. Siinä on laukaus. Lise toimii, on se korona. Hyvä syöttö, siinä on kaksikin. Nyt on neljällä kolmea vastaan. Kapteeni Martinez. Ja suoraan. Siellä pelaa Meksiko. Marquez, Perez, nyt on aikaa keskittää, mutta ei tule aivan kärkimiehille asti ja taisi olla myös paitsio kyseessä. Tila nyt pelaa Chinhalle, Chinha, vauhti pysähtyy. Ja kreikkalaiset heiluttelevat näitä viikatteitaan nyt oikein kunnolla viimeisimmästä vastaan Stoltidis. Sinha meni jo kerran ohitse, mutta kun Brasiliassa on syntynyt, namittelu on hieman veressä ja lähti uudestaan haastamaan sen jälkeen. Pallo jo menettikin. Korkealla on jalat. Ivan vapaana oikealla, Martinisin keskitys ja jälleen suoraan Cianulle. Tulee hyvin sinne pilkun tuntumaan, mutta ei. Aivan Omar Bravo päähän. Tasapeli tänään Kreikan ja Meksikon välillä tarkoittaa sitä, että kävi tuossa Etelä-Korean ja Malin ottelussa miten tahansa, niin kumpikin menisi silloin A-lohkosta jatkoon. Lukas Mitra hieman myöhässä. Näin pääsee Meksikoon. Kreikan paikka, Papadopoulos. Syöksyy, mutta sitten ei syöksykään ja tuo jää aika suutariksi tuo tilanne. Siellä viittoilee ja on valmiina. Pikkuisen pitkäksi menee keskitys. Hyvä paikka pitkästä aikaa Kreikalta. Ja käteen osuu. Pelaaja mukaan lähtee pyöritys. Johon Meksikon puolustus väliin. Nempegleras.
kleerassa uudelleen pallo. Keskitys! Sapanis oli lähellä nousta omiin korkeuksiinsa ja puskea palloa, mutta ei aivan tuohon ylettynyt. Martinez, Zinha jälleen oikealla. Sieltä pelaa Omar Bravo Martinezille. Oi, ehkä hänen ulkonäöstään jo päätelläkin. Hän kuuluu näihin yli-ikäisiin vahvistuksiin. Tämä mies tässä näin. Ei ole alle 23. Hän ei. 29 vuotta on ikää Konstantinos hänen Beglerasilla. Kreikan muut yli-ikäiset vahvistuksethan ovat kapteeni Eroklis Kotiris. Ja nyt Diadis Sapanis. Se toistaa, joka on ollut esillä. Ensimmäisen 40 minuutin sen aikana. Mitä hän keksii nyt? Papadopoulos. Eikä tipu kyllä keskitykset. Kummallaan. Pallon saakin ja yritys, joka menee maalikatolle. Papadopoulos. Panagiotis. Lagos nousee tässä näin. Ja onnekkaasti hän pallon saa. Timon Salvikiris. 16 sisään. Kaksi miestä on kuitenkin liikaa, vaikka sitä nopeutta löytyy. Syöttö kärkeen! Marquezille. Kukapa muukaa siellä on edessä. Evangelos Moras. Kolossimainen toppari ehtii kyllä joka paikkaan. Sillä on ollut asiaa tässä ottelussa. Nyt ole ihme. Hän on paljon vartijana. Papadopoulos ulos. Kepittää kärjessä. Tiis. Georgios Katov. Kotakis antaa ja takatolpalle tippuu hyvin. Nyt tulee Omar Bravo paikka ja tyhjä maali! Meksiko siirtyy 1-0 johtoon. Ehkä myöhemmin tässä ottelussa. Ei vielä. Edelleenkään. Ja toinen paitsiomaali vihreäpaitaisille. Bravo hassuttaa meikäläistä. Minuutti lisäaikaa. Ja toisella puolella on pakko tapahtua. Kumpikin joukkue tietää sen, että tämä tasapeli ei riitä mihinkään. Maalia on haettava riskienkin uhalla. Kumpi niitä riskiä uskaltaa tehdä ensiksi. Sen me näemme toisella puolella. Mielenkiintoinen 45 minuuttia on joka tapauksessa tulossa. Papadopoulos. Vieläkö virtaa riittää? Vahva on Papadopouloskin. Martinez. Rodriguez siinä vastassa. Pienikokoinen Israel Lopez. Myös aamaan joukkueessakin, Meksikon aamaan joukkueessa pelannut Israel Lopez. Ja EVH viheltää pilliinsä 45 minuuttia tässä lohkoa kamppailussa Kreikka-Meksiko on pelattu. Numerot ovat 0-0. Me pidämme pienen 15 minuutin tauon. Ramaan Kreikan ja Meksikon välistä. Ateena olympialaisten 2004 lohkoaan taistoa. Ensimmäisen puolen jälkeen numerot 0-0. Kreikka aloittaa vahvasti toisen puolen nosto, joka menee kuitenkin, kuten ensimmäisellä puolellakin, lähestulkoon jatkuvasti. Päätyrajasta suoraan yli. Agos 3. Kun katsotaan tämä Meksikon tilanne ja siitä tulee ottelun avausmaali. Maalitekijänä Rafael Marquez. Nopea isku, jossa Zinha tarjoilee. Sisään ja nyt ei ole Kreikan puolustus hereillä. Kaunis juoksu sinne puolustuksen selustaan. Ja numero 5 Spyridon Vallas ei huomaa, kun selän takaa hiipii. Kuin puumauksien varjoista Rafael Marquez ja taitaa.
Xianun alta sijoittaa etukulmaan. 1-0 Meksiko johtaa ja nyt ei ole enää paitsiomaalista kyse. Toivottavasti ainakaan ei. Ja se nyt tulee jo varmistuksenakin. Meksiko johtaa 1-0 ja vauhdikas alku toiselle puolelle. Ja Kreikka ei selvästikään ollut aivan hereillä. Ja oli kaksi miestä vastaanottamassa tätä vastahyökkäystä ja nyt tulee jo seuraavaa. Siinä oli mahdollisuus pelata jo 16 sisään, jossa oli kaksi Meksikon pelaajaa kahta vastaan. Tästä kuitenkin Kreikka selviytyy ja lähtee hyökkäykseen. Tempoa on ottelussa nyt Papadopoulos. Ei löydä aukkoja. Injeda upeasti katkaisee. Pallas 5. Siinä on puolustus. Roklis. Stoltidis. 6. Meksikon tilanteilla tämä ottelu jatkuu. Esiintynyt aika hyvin. Eri paikkaa tuhlannut. Viileästi 22-vuotias. Kaottio sankari viittaa haltuunsa Meksikon olympiakarsinnoissa. Viimeisessä ottelussa Yhdysvaltoja vastaan Rafael Marquez teki 2 maalia. Meksiko voitti 4-0 ja varmisti pääsynsä Atenan olympialaisen takaiskuosuman jälkeen. Mitiadis Sabanis pois. Ja numerolla 7 pelaajaa pelaava Anastasios Akritis kentälle. Potakis. Kulmapotku isäntämaalle. Olkohan tästä tulosta syntyisi. Kreikka ei ole erikoistilanteessa kovin häpeinen ollut. Ja sieltä päästään pilkun tuntumasta puskemaan. Moras. Jälleen kerran. Jatkaa siitä, mihin ensimmäisellä puolella jäi. Vahvoista esiintymisistä sekä puolustus. Marquez siipii takaa ja oikea-aikainen syöttö Zinhalta ja loppua historiaa. Potakis turhautuu, kun erotuomari Efeva ei edellisestä tilanteesta antanut varoitusta meksikolaispelaajalle tai edes vapaa potkua Kreikalle. Sitten jälkimmäisessä tilanteessa Potakis yhden vuosisadan myöhässä rappaa Zinhaa. Aivan oikeutetusti keltainen lappu nousee Potakisille. Korona. Laa varmasti pois omalta 16 sisältä. Lekakko Moras. Kreikan hyökkäys ei aivan ehdi Salpin kiiris tähän. Uuden pelaajan eli numero 7 kriittisin syöttöön. Ja sieltä tulee jälleen Kreikka. Uusi pelaaja kriittis. Näyttäisi päässeen hyvin tähän otteluun mukaan. Perez viettää taakse. Israel Lopez, Martinez. Ja keskellä mennään Perez, antaa pallon mennä ja nyt on ylivoimahyökkäys. Meksikolla on hyvän näköinen tilanne. Maalivahti tässä turnauksessa. On myös vuoden uransa aikana ehtinyt jo 5 kertaa pelata Meksikon aamaa joukkueessakin. Se ei ole hassumpi meriitti se. Martinez keskellä Perez. Martinez pistää kuitenkin pitkällä. Aina kärkeen asti ja sieltäkö menee uudestaan Marquez ohi? Ei mene. Siellä on 3 miestä 16 sisällä. 4. nousee. Keskitys vain uupuu. Se olisi melkein pitänyt 1:stä antaa. Nyt siihen tulee tilaisuus. Salpin kiiris. Rico Rodriguez. Jalka jää jälleen tielle. Ottamassa on myös Martinez.
erikoistilanne. 57. peliminuutti täyttyy. Ja Kotakis, paljon vartijana, häneen luotetaan nyt erikoistilanteissa. Tässä on eittämättä loistava paikka tasoittaa tämä ottelu. Keltainen kortti Israel Lopesille ajan peluusta. Ja Evangelos Moras on yksi niistä nimistä, joita Meksikon puolustajien pitäisi vartioida viimeiseen hengenvetoon saakka tuolla 16 sisällä. Siellä numero 4 liikkuu Moras. Hänelle asti palloa ei kuitenkaan tule, se jää etutolpalle. Hyvin pelaaneen Pekleraa sen uudelleen Pavlopoulosille. Pavlopoulos kolme Meksikon miehen välissä. Sieltä ei kreikkalaiset jumalatkaan selviydy enää voittajina, eikä selviydy Pavlopouloskaan. Kahdella yhtä vastaan. Nyt on Meksikon paikka iskeä niittiin. Omar Bravo! Kauniita rautukset, mutta se viimeinen sila. Avausmaalin jälkeen Meksiko on päässyt jo kahteen ylivoimahyökkäykseen. Ja se seuraava voi kenties jo taputella tämän ottelun. Tunti kohta täyttyy ja vahva valkoinen painostus on vauhdissa. Ja niistä on jo tilanteita rakentunutkin kreikkalaisille. Jäänä oleva kreikkokin tällä hetkellä. Vahva panostus hyökkäyksiin. Francisco Rodriguez huutaa vahvasti Meksikon puolustuksessa. Tamari Mairi Ponche, joka pääsee kentälle. Pois maalintekijä Rafael Marquez. Tunnin kohdalla maalintekijä vaihdetaan pois. Numero 16 Ponche kentälle. On hyökkääjä pelaaja. Tässä tilanteessa, kun Kreikka pelaa riskillä, hänet voi jättää tuonne ylös. Ja Meksiko voi iskeä entistä vaarallisempia vastahyökkäyksiä, jos Ponchellaan jalat toimivat. Ainakin virtaa pitäisi olla. Oikea laita täysin auki. Sinne juoksee vaihtomies Akritis. Giannu, kiire tulee. Nempetleraas jatkaa keskentälle ja pitkästä aikaa myös Meksiko pyörittää peliä. Kreikan puolustajapelaaja rikkoo maailman joukkueessakin 18 kertaa esiintynyt Vintra. Tämän turnauksen kolmas ottelu avauskokoonpanon puolustajia. Vapaapotku, joka annetaan. Tää lähtee loistava laukaus, mutta vielä upeampi on Koronan venytys. Papadopoulos 18 metristä. Se kiertää paljon, mutta se ei kierrä tarpeeksi. Sen verran keskelle se tulee, että Korona pystyy lyhyen 176 senttisen vartensa venyttämään valon eteen. Kotakis, kulmapotku. Siitä syttyy hieman kreikkalaisyleisö sekä pelaajat. Ja Vytra otetaan vaihtoon heti tuon keltaisen kortin jälkeen. Siinä on pelko puserossa, ettei punaista tulee. Kulmapotku takatolla palle ja siellä on Akritis, uusi mies. Ei onnistu. Vielä kerran Papadopoulos ja Korona. Lukas Vytra siis pois ja hänen tilalleen keskikenttäpelaaja Ioannis Taralidis, 17. Taralidisin pelinumero. Vahvasti panostaa Apostolakis, Kreikan päävalmentaja nyt hyökkäykseen, mikä luonnollista on. Vaihdosta tulee hyökkääjiä ja puolustajia. Hän on pelannut hienon pelin, Gonzalo Pineda. Vas
vasen pakki tässä pelissä, jossa on yleensä pelannut vasemman pakin tontilla. Herra, jota ei aikoinaan. Samal Pinkidis. Ja keskitys menee omille, mutta näitä paikkoja ei saisi tuolata nyt. Hetki sitten selässä lukee oikea nimi. Muodostaa aikallisessa grafiikassa Iberian Misinha. Ikees kuitenkin kentälle. 23-vuotias pikkuruinen 167-senttinen pelaaja on keskikenttä kautta kärkimies, joten pystyy osallistumaan peliin kummallakin paikalla. A-maajoukkueessa 3 ottelua ja 1 maali. Tulevaisuuden niitä menee ohi 3:stakin Meksikon pelaajasta ja nyt on paniikki. Aki Kritis ja siinä tulee loistava laukaisupaikka. Tuosta sisään ja ai mikä purku ja aivan avapaikka. 2-0 ja maalitekijänä Omar Bravo. Tämä ottelu alkaa olla selvä. Ja toisen puoliajan surullisimpia hahmoja. Koko Kreikan mytologiassa on numero 5, Spyridon Vallas. Ei ole patsaita tulossa Ateenaan eikä minnekään muuallekaan. Korkeintaan fetajuustokori hyvästä yrityksestä. Spyridon Vallas purkaa juuri siihen Meksikon pelaajan jalkoihin 16 sisällä. Omar Bravo korjaa hedelmän ja peli on yhtäkkiä 2-0. Juuri kun nämä vastahyökkäykset Meksikon miehiltä olivat loppuneet, Kreikka hallitsi peliä. Tulos on tämä. Pää alhaalla tapahtumia. Agritis. Keskitys. Siellä on Martínez ja kumppanit välissä. Muutamaa paikkaa lukuun ottamatta. Ei Meksikon puolustuksella tässä suurta hädänpäivää ole ollut. Taantuu. On todella nopea kaveri. Galindo. Taaksepäin pelataan. Aina puolustukseen asti. Äskeisenlainen Kreikan kippari. Nyt tarvittaisiin vähän kapteenin esimerkkiä tähän otteluun. Nostetta vielä valkoisille, toivoa paremmasta. Kavennusmaali tähän. Niin toivo vielä herää. Se tarkoittaisi sitä, että aika on. Agritis takana, Nembe Kleras, Agritis. Ja nyt Nembe Kleras pallon saakin.
valunut hieman alaspäin toisella puolella. Stoltidis, numero 6 Papadopoulos, Akritis. Ja siellä on miehiä ja kaukolo! Ottelussa miten tahansa, niin sekä Korea että Mali menevät jatkopeleihin. Se on kuin EM-kisoissa konsanaan. Tasapeli toisessa ottelussa vie siis kummankin maan jatkopeleihin. Ja vaikka Meksiko voittaisi tämä peli 5-0, se ei sitä silloin auta. Potakis, kulmapotku Kreikalle. Maalivahti Korona asettelee omaa miehistöään etutolpalta. Helppo purku Israel Lopesilta. 77 minuuttia täynnä. Potakis uudestaan. Toinen kulmapotku heti perään. Ja edelleen pallot tippuvat meksikolaisille. Akritis. Vihreätä on nyt kentän joka puolella, ei pelkästään nurmen pinnassa. Vihreä vallitsee ja katsokaa tuota juoksua keskikentältä asti aina. Viime kaudella Papadopoulos Kreikan pääsarjassa 26 ottelua, 17 maalia. Sitä maalinteko voimaa, taitoa tarvitsisi myös nyt. Ainoa pelaaja siis tässä me Kreikan olympiajoukkueessa, joka pelasi historiallisissa EM-kisoissa. Potakis jälleen pitkälle. 16 rajoille kulmapotku ja pilkuleikko vie Evre pallon. 79 minuuttia ja nyt kamerunilaiserotuomari ottaa roolin poikasta tässä pelissä. Se on sivurooli, mutta se voi näytellä vielä suurta osaa. On siellä kädet, mutta ei herra jestas, pilkkua tällaisesta voi viheltää. Oho, tuomio mikä tuomio. Kamerunilainen sen on tehnyt ja ymmärrettävästi Meksikon pojat purnaavat siitä hamaan loppuun asti. Kunhan nyt vain tunteet eivät tästä enää kuumenisi siltä. Näyttää hieman toisin. Papadopoulos, Pineda, Perez. Kohta selostetaan nyrkkeilyottelua. Vaikkei siitä liiemmin kokemusta olekaan. Eikä mielellään kyllä tässä tilanteessa sellaista ottaisikaan. Korona, Taralidis. Kova on kyllä kamerunilaisen tuomio. Ja sitä saa nyt EVH selitellä pelaajillekin. Ja tähän turvaudutaan sitten. Keltaista korttia kummallekin. Kummankin maan edustajalle. Vielä on toivon kipinä heräämässä kreikkalaisyleisön keskuudessa. Stadion kiehuu, se ulvoo eikä vieläkään päästä edes lähelle sitä, että Taralidis pääsisi ampumaan rankkaria. Uskomaton pörinä käy boksin sisässä. Korona katselee penkin suuntaan. Löytyisikö sieltä apuja? Olisiko Meksikon viime vuosien värikäs kuuluisa maalivahti kertomassa siellä vähän omia mielipiteitään? Minne päin syöksyä? Korona ei uskalla edes katsoa. Meksiko johtaa 2-0. Taralidis ei saa nyt tuota pilkun kohtaa millään kuntoon. On tässä muitakin aineksia verrattaessa Portugalin EM-kisoihin kuin pelkästään tasapelituohko muissa otteluissa. Ei ole pilkkupaikka kunnossa ja kamerunilaiserotuomari ei saa tätä showta millään nyt kuriin. Pallon takana Taralidis. Tuleeko kavennus vai venyttääkö Korona? Kätösensä pallon eteen Taralidis ja varma pommi keskelle maalia. 1-2. Ja hirveä juoksu keskiympyrään. Ei voi Korona tälle mitään. Aivan keskelle maalia. No kyllä se pikkuisen
sinne koronan puolelle tulee, mutta Taraliiris ampuu sen ylös ja voimalla, joten sinne ei koronalla juuri mahdollisuuksia ole. Ioannis Taraliiris, turnauksen ensimmäinen osuma. Ja Kreikalle se on tässä turnauksessa kolmas. Ja tasapeli ei Meksikolle sen paremmin kuin Kreikallekaan riitä. Ja varsinkin jos tuo toinen ottelu päättyy tasanumeroihin. Niin, nyt on meidän koneet tekemässä oikein mukavia pikku temppuja. Hetki sitten Livescore näytti, että ottelu Korea-Mali on 3-3. Ja nyt se yhtäkkiä onkin sitten Malin johtolukemissa 2-0. Nämä mielenkiintoiset kisat. Eli Meksiko voittaessa se nousee 4 pisteeseen. Katsotaan, voitto on vielä kuitenkin kaukana. Potakis kulma potkuu, korona nousee. Ja se sanottavana hän kääntyy nopeasti, mutta ratkaisu on heikko. Kaarteeni Diego Martinez pois. Juan Pablo Garcia, numero 14, 22-vuotias, Meksikon pääsarjassa Atlaksessa pelaava keskikenttäpelaaja. Tulee vielä viime hetkeksi kentälle korona-avaus. Perez ei siihen yletä. Pepe Kleras menettää ja ottaa pallon vielä uudelleen. Parhaan syöttöä puolin toisin Perez. Pitkä avaus ja nyt antaa Perez hyvän syötön ja nopeutta löytyy ja jälleen vapaa maali! Tyhjä maali ja Omar Bravo, turnauksen toinen maali! Ja tässä ottelussa nimenomaan turnauksen toinen osuma hiljentää kreikkalaisyleisön. Nopea isku ja Nempe Kleras on myöhässä. Ei voi mitään. Aivan maalin edustalta. Omar Bravo kiittää loistavasta syötöstä, jonka tarjoilee Ismael Iniguez, vaihtomies. Ja Bravo kahdella maalilla Meksikoon voittamassa tätä ottelua. Täydellinen hiljaisuus saapui stadionille. Kun se vielä muutama minuutti sitten heräsi täyteen uskoon, toivon kipinään, että Kreikka tästä vielä nousisi. Näin ei ole käymässä. Bravo hiljentää stadionin. Ja vahvoja ovat olleet Meksikon vastaiskut. Ja siellä on Moras jälleen vaikeuksissa. Tuttuu villiinsä. Kaksi paikkamatta vihelysä puolustuksesta. Myöhässä on nyt Hellenit näissä tilanteissa. Stoltidis rikkoo Peresiä. Meksikon vapaa potku. Ja hyvät ystävät, tämän jälkeen hieno palloiluilta Yle 24:lla siis jatkuu. Heti tämän ottelun loputtua siirrymme sen suuremmitta puheitta huikeaan koripallootteluun. Kreikka, Yhdysvallat, joten kannattaa pysyä kanavalla. Meksiko on upea pommi! Vapaa potku noin 40 metristä. Kilahtaa tolppaan. Oli paha laukaus, siihen ei ehtinyt Giannou tehdä maalillaan juuri mitään. Pelaaja Ponche on jengaa tässä laukauksessa. Ja kaikki fysiikan lait rikkoutuu tämän laukauksen edessä. No ehkä nyt ei ihan sentään. Ja kyllä siinä kierrettä oli. Perez, Nepe Kleras vastassa. Ja kokemuksen
Neitsikolle. Kulmapotkun, jota ei ole kiire antamaan. Siinä Peresit. Luis ja Mario. Maalivahti Kleopas Giannou. 3 minuuttia lisäaikaa. Keltainen kortti ajan pelusta. Eveheen. Hyvä tuomio välillä tässä ottelussa. Aivan oikein Luis Peresille. Keltainen kortti. 3 minuuttia pelataan vielä siis ottelussa lisäaikaa ja me siirrymme saman tien tämän pelin jälkeen koripallotunnelmiin. Siellä on tainnut juuri näillä hetkillä alkaa isäntämaa Kreikan ja Nightmare-tiimin koripalloottelu, joten illan päättää Kreikan koripallojoukkueen esitys. Evehe vielä viheltää pilliinsä Luis Peresille hetki sitten tulleista tilanteesta keltainen kortti. 3-1 johtaa Meksiko ja on vahvasti menossa pudotuspeleihin puolivälieriin. On käymässä Meksikon tie tällä hetkellä. Ja siihen ei enää kreikkalaisilla paljon sanottavaa ole. Meksiko nousee 4 pisteeseen. Ja sen maaliero on +1 tällä hetkellä Etelä-Korealla. Se on puolestaan -1. Keskinäisen pelin voitti tosin Etelä-Korea. Joten jos tässä jalkapallosääntöjen mukaan mennään niillä säännöillä, missä ollaan, mihin ollaan totuttu, niin keskinäinen ottelu sen pitäisi ratkaista, joten se tarkoittaisi sitä, että tämä voitto ei Meksikolle riitä. Evehe vielä katselee hiljalleen ja kohta viheltää tämän ottelu päättyneeksi. Lisäaikaa pelataan. Israel Lopez anovasti katselee vaihtopenkin suuntaan ja antaa sitten nopeasti vapaa potkun Lopez. Tämä kuvio ei näytä onnistuvan Meksikolta. Moras, hän on pelannut puolustuksessa edelleen hyvin. On muut miehet, jotka niitä ratkaisevia virheitä ovat tehneet. Nimeltä mainittuna hän on Spyridon Vallas. Numero 5. Kreikkalaispuolustajan ilta ei ole ikimuistoinen ainakaan positiivisella tavalla. Papadopoulos. Ottelun loppu on aikamoista pelailua. Vieläkö Kreikko kuitenkin kaunistelee maalilukuja. Loistava syöttö ja kyllä näin käy. 2-3. Papadopoulosin mahtava keskitys. Ja taustalta nousee Kreikan keskikentältä. Kuka on lopulta maalin tekijä? Alanurkka soi ja se soi komeasti. Ei minkäänlaisia mahdollisuuksia koronalla. Pienen huutipotkun jälkeen Kreikan numero 6 Hieroklis Stoltidis, kapteenismies, iskee numerot 2-3. Viihdyttävä jalkapalloottelu tästäkin lopulta tuli. Maalia nähtiin peräti 5 kappaletta, mutta nyt on aika lopetella pidemmittä puheita tämä lähetys. Meksiko voittaa Kreikan maalein 3-2 ja nyt seuraavana jatkuu koripallo.